Mä oon Eero Lähdesmäki ja mä oon ollut 3 vuotta seurakunnassa. Pappila, missä nämä nuorten tilat nyt on, niin on semmoinen rakennus, että kyllä tänne on niin kuin matalalla kynnyksellä pystyy tulemaan, että tosi kotoisat mestat täällä, että vähän kaikkien kanssa juttelen ja hengailen ja oon. Seurakunnalta on saanut semmoista rohkaisua ihan, on se sitten liittyy musiikkiin tai sit muunlaista esiintymistä, niin sieltä on tullut semmoisia rohkaisevia sanoja ja palautetta ja tsemppiä ja tämmöistä, niin se on ollut itsellä ainakin tosi tärkeää. Kyllä täältä on saanut kavereita ihan, joita pystyy vapailla tapaamaan ja tää on ihan mahtava paikka, että tänne on kaikki tervetulleita just semmosena kuin ne on.